Glamour on Rivieralla. Riviera. Niin. Riviera. Kuulin jo. Riviera. Riviera. Tuolla se on. Katso. Minä vien sinut sinne. Milloin? Huomenna. Tuoko se on? Merkillisiä taloja. Vesi on aivan kuin kuvissa. Ihanaa. Täynnä kauniita, kirkkaita tähtiä. Ai! Medusa! Anna kun katson. Tämä on niin jännittävää. Ai! Mamma! Mikä hätänä? No mutta. Mikä? Noin. Miksi etelässä pidetään siilejä vedessä? Voi muumi. Olemmeko oikeasti täällä? Haluan nähdä kaiken. Pidä kiirettä, muumi. Tervehdys. Oi, appelsiinipuu. Miksi kasvattaa appelsiineja puussa, jos niihin ei ylety? Tuossa lukee yksityinen. Läheltä piti! Audrey Glamour! Hän istui etupenkillä. Hän ajoi melkein päällemme. Aivan! Hän on niin upea, niin kaunis, niin... Näin juuri Audrey Glamourin ja hän oli näin lähellä. Hieman liian lähellä minun makuuni. Mikä sinun nimesi on? Surku. Surku? Kyllä. Hei Surku, todella hauska tavata. Pikku myy! Oi muumi, tämä on aivan kuin elokuvissa. Hei, odottakaa! Tuossa lukee tervetuloa. Meitä on varmaan odotettu. Kuinka ystävällistä. Oh, mikä paikka! Minusta tämä näyttää hieman suurelta. Tai ehkä minä olen liian pieni. Onpa täällä etelässä outoja ovia. Lisätäänkö vähän vauhtia? Bonjour et bienvenue. Haluaisitteko huoneen? Huoneen? Kuinka ystävällistä. Nimenne? Se on muumi. The Muumi. Olemme The Muumit samannimisestä laaksosta. Muumilaaksosta. Toki, Monsieur de Muumi. Kuninkaallinen sviitti.
tätä tietä. Hauska nähdä, serkku. Terve. Voisitko ottaa minun paikkani tarinassa? Menen naimisiin. Selvä homma. Onneksi olkoon. Anteeksi. Kuninkaallinen sviitti. Toivottavasti huone miellyttää teitä. Se on upea. Tämä se vasta on elämää. Kyllä. Näin on. Alhaalla on valtava uima-allas, täynnä filmitähtiä. Katsokaa, tuo on Audrey Glamour! Anteeksi. Niin? Tehän olette se kuuluisa Audrey Glamour. Ja te olette? Niiskuneiti. Ja olen aina ihan... Lienette uusi. Kyllä. On suuri kunnia tavata. Tässä. Hän antoi minulle lahjan. Audrey Glamour antoi minulle kolikon lahjaksi. Levidance. Olipa se ystävällistä. Auttaisitko meitä sisustamaan uuden kotimme? Laita tämä pöydälle. Mamman mielestä tämä paikka on liian iso, joten muutamme sänkyyn asumaan. Voi ei! Siemenet, ressukat. Tarvitsen ruukkuja ja multaa. Voi hyvänen aika! Katsokaa! Oma uima-allas! Yksi, kaksi, kolme! Surku, tule mukaan! Pysyn mieluummin kuivana. Anteeksi, Madame Monsieur de Moumi. Muut vieraat ovat valittaneet tulvasta. Oi, olen pahoillani. Noin. Kiitos, Madame. Anteeksi, Madame. mistähän voisin saada hedelmällistä luonnonmultaa trooppisille siemenilleni? Järjestyy, Madame. Kuninkaallisen sviitin vieraat. De Moumit? He haluavat hedelmällistä luonnonmultaa. Luonnonmultaa kuninkaalliseen sviittiin. Multaa kuninkaalliseen sviittiin. Maata kuninkaallinen sviitti. Tilaamanne hedelmällinen luonnonmulta, Madame.